Arvoisat kuulijat, nyt seuraa kuulumisia puukon tilalta. Herkulle, onko täällä muuten kärpäsiä? Shiny buttons! Enemy down. Okay, sir, let's go. Oi vittu! No niin, siihen loppu sekin surina sitten. Ei siinä eikä millään, mutta kyllä meillä täällä puukon tilalla sattuu aina vähän jotain semmoistakin, mistä vois vähän muillekin kertoa. Ootahan kohta. Nimittäin yhdenkin kerran taisi olla toissa vuonna. Jossain vaiheessa sitten käytiin koko veljesporukka saunassa ja me pestiin ton Henrin kanssa ton Artun selkä oikein kunnolla. Me kaavittiin sieltä oikein aikamoinen lämäri rasvaa. Pingas! Hyi vittu, kato nyt mikä saatana nekeri, hyi helvetti! Hälytys! Siitä sait. Hyvä tavaton. Semmoset siistit sipposet talipallot tonne pihamaan linnuille ja osa pantiin kynttilöiksi ja loput sitten pantiin... Petturi! Upsii! Warning! 10 segments remaining.